Mitä valmiuksia tämä koulutus antaa? No, lauluntekijäkoulutuksessa ei sinänsä tule mitään valmiuksia, vaan tämä on valmentava koulutus lauluntekijän ammattitutkintoon. Mutta täällä sitten harjoitellaan niitä, esimerkiksi vaikka musiikkibisneksen juttuja, joita tulee sitten ammattitutkinnossa vastaan. Mitä kaikkea täällä tehdään? No just on musiikkibisneksen lisäksi täällä on laululyriikkapajoja, sitten on sävellystä ja studiotekniikkaa. Ja nyt ollaan tehty lauluntekijän niin kuin semmoista kokoelma-CD. Tässä on kaikilta muutama tai yksi biisi. Onko opiskelu ollut sellaista kuin odotit? No mulla ei ollut sinänsä kauheasti odotuksia tältä koulutukselta, mutta kun se, että sai sitten harjoittaa lauluntekijänä, niin tämä on ollut huomattavasti monipuolisempi sillä tavalla, että on just tullut tämä studiotekniikka ja äänityssysteemi sun muut. Että sillä tavalla on ollut mukava. Joo. Mikä saa hakemaan tähän lauluntekijäkoulutukseen? No siis pääasiassa se, että haluan kehittyä lauluntekijänä ja kirjoittajana. Mm. Joo. Millaiselle tyypeille suosittelisit tätä koulutusta? No ihan kaikille, jotka tekee omia biisejä ja haluaa kehittyä. Että ei varmasti häviä mitään. Niin, että kaikilla taitotasoa. Niin. Tai on siinä tietenkin kriteerit, että täytyy olla musiikaalinen ja alukseen tässä oli se, että täytyisi olla niin kuin peruskoulutus musiikista. Ennen kuin tämä on kuitenkin niin kuin jatkokoulutusta. No, kuinka paljon sulla itsellä oli kokemusta biisin teosta? No olen säveltänyt koko pienen ikäni, mitä muistan. Ja just ennen kuin aloitin tämän koulutuksen, niin valmistuin tästä konservatoriolta muusikoksi. Että semmoista ja pikkujuttuja. Tarvitteko osata jotain jo tänne hakiessa? No laulaa, ei. No, musiikaalisuus ja siis pääsykokeet oli semmoiset, että piti tehdä biisi jostain annetusta aiheesta ja sen mukaan niitä vissiin otettiin ja valittiin. Joo. Millaisia eri työtehtäviä voisi sitten niin kuin lauluntekijänä päästä? No esimerkiksi vaikka lauluntekijänä muille ja tarjoamalla biisejä kustantajille ja artisteille ja niiden tuottajille ja yhteistyökumppaneille tai sitten esimerkiksi niin kuin minä, niin minun lauluntekijyys keskittyy omaan musiikin tekemiseen ja omaan artistiuteen. Ketä kaikkia vierailevia kouluttajia täällä on käynyt? Hinkkalan Eija oli aivan ensimmäisenä, joka tuli meille tänne puhumaan musiikkibisneksestä ja sen saloista. Ja sitten on ollut Pumtsipumin Niemisen Esa ja Tuija Rantalainen säveltäjä on ollut ja sitten Jussi Rasinkangas, joka tekee muun muassa lastenlaulua. Joo. Onko niiltä tullut hyviä neuvoja? No ammattitaitoisia ihmisiähän he ovat ja tekee tosi paljon musiikkia ja tosi hyvin huomaa, että ovat kouluttaneet ja niillä on heti semmoinen niin kuin esimerkiksi vaikka lyriikoissa, että ne osaa sanoa, mikä on vikana ja sillain niin kuin rakentavasti antaa kritiikkiä. Joo. No mikä täällä on ollut parasta? No parasta on ollut varmaan se, että on tutustunut uusiin ihmisiin ja samanhenkisiin tyyppeihin ja sitten se, että on kehittynyt aivan äärettömästi niin kuin laululyriikassa ja studiotekniikassa. Kehittyminen.